Nyt on tosin päiväs aika, joten tehdään päin näin, eli tosta kotosalle. Kamera on mukana, se vaan piti varmistaa. Joo, siihen on ilmaantunut Suomen lippu. Tuo Suomen lippu liehuu 6.2. tuossa itsenäisyyspäivänä tässä pelissä semmosena. Tää on niinku vähän saa easter egg juttu. Et se on niinku ohjelmoitu sillä, että tonne tulee lippu tohon salkoon tässä pelissä aina 6.12. toista, ja vähän samanlainen ilmiö on niissä semmosissa niissä valaisujutuissa. Eikos minulla mitään grillihiiliä, meinaa jos ei ole, niin ei oo kun niitä ostamaa. Noniin, tosta. Joo, grillihiiliä ei tunnu olevana. Käyn niitä hakemassa. Voi vittu. Tällä se sujuu kaikkein nopeimmin. Tuolla se näkyykin se väri ilmiö. No, Suomen värit. Siinä on kans semmonen lippu tuossa salossa, toi Suomen lippu. Samoin täällä tässä koulun pihassa. Hautausmaan pihassa samoin. Täällä on näitä tästä tänne näin tänne kauppaan. Katos päivä, no mitäpä laitetaan? Saan nyt nähdä miten se tohonkin. Ainakin täältä hyttyspreitä myös. Kyllä tää hirvittää vähän tää bensan hintakin, kun mitenkä se vaan nousee koko ajan. Valitettavasti niin käy. Muistin 80-luvun loppupuolella, kun se nousi 3 markkaa ylitä se bensan hinta, niin silloin moni lopetti autolla ajamisen, kun ei oo varroa. Niin nytkin se on jo 5 markkaakin suottaa olla bensa, niin kyllä kyllä on hirvittää oikein. Täytyy. Mitenkä sinäkin oikein pystyt ajelemaan sillä omalla autolla, kun on niin hirveen kallista? Ei kun se resetoituu tuo aikaisempi. Olisi pitänyt suosiolla. Jos nyt. Tosta. No, grillihiilet ja nonni.
Teemolla ei tunnu oikein olevan tunteita. Tai sit se on vaan luonteeltaan semmonen hiljainen. On tossakin muuten tässä kellossa, mikä on täällä Teemon kaupassa, niin siitäkin kyllä löytyy ihan tällään tarkasteltaessa niin noin Suomen värit. Täällä on mitään semmoista erityistä. Joo, lähellään tuosta. Morjes. Siinä on ehkä tietty semmoinen välimatka, mihin noi, että pitää olla sillä lailla lähempänä, että noi reagoi noi touniet. Kaikki tarpeellinen on mukana. Selvä. Tässä on sitten ne semmoset ne hyttyspreit. Voisin asettaa vaikka johonkin tähän. Ainakaan niitä miten tahansa räjäytä. Noita hyttyspreitä. Näin ensin tästä tämmöstä vähän. Jep. Niin no se tippuu tosta läpi. Tuosta tuohon toisen makkarapaketin. Noin. Sitten tähän. Taas se nyt siinä. Mä käyn sillä välin laittamassa vaikka saunan päälle. Katsotaanpa. Taas se saunan termostaatti. Minä sen kameran nyt laittaisin. Niin on vesi kauha, tai toi löyly kauha, mutta tässä on jo vettä. Voi vittu. No. Mä en tarkistanut silloin, kun rupesin sitä. Äsken täältä tän ottamassa. Heitän sen johonkin tonne. Noin. Sitten täytyy ootella. Siinä on nyt sitten se. Tää näin, tää grilli lämmitys valmiina ja siihen sitten näitä
laitellaan näitä, no, makkara siihen keskemmälle, niin se saa hyvin rusketusta. Tässä on sitä paitsi yksi niksi, millä saa nämä makkarat nopeasti tästä pois ennen kuin ne ehtii palaa. Voin tuota toista samalla. No, makkaran pökälle siihen. Tolla lailla. Ei siirtää tai nostaa tota grilliä, niin... Ja siinä sitten... Sitten niin... Tipahtaa siitä tohon maahan. Ilman, että... Ilman mitään semmoista, että makkara palaisi. Kahvisuhteen ei tarvitse murehtia sillä sen osalta. On kyllä asiat kunnossa. Tai siis on kyllä kahvipaketti tuossa keittiössä, mutta... No niin. Oikin valmistu. Mä kerään tästä ja paria tosta lukuun ottaa, että no. On kyllä hyvän näköinen rusketus tässä makkarassa. Sitten nämä loput. Tässähän oli, ettei ole kahvia tässä. No, sitä täytyy valmistaa. Sinne vaan sitä. Laitan ne kahviainekset valmis, niin ei tarvitse sitten myöhemmissä ruveta säätelemään. Ja nyt katso, että onks täällä tää sauna. Tai no, no joo. Ei tää kyllä ole lämmennyt. Se nyt alkaa se lämpö siinä kohoamaan. Ja tässä vaiheessa, kun piti vähän säätää tota, noin tota saunan tota lämpöä, niin johtuen sen termostaatista, niin ja nyt kun otan saa tätä kahvia vähän tässä alulle. Tosin täytyy vähän olla tarkkana ton termostaatin kanssa, koska on sekin riski olemassa, että pian koko talo menee maan tasalle. Kun toiset näistä kahdestaan pikalevyjä, ainakin joissain malleissa, toiset
semmosia hidasvastuksisia taas. Joten... tässä siinä ihan hiljalleen kuu menee. Hoijaa. Kyllä se näyttäis niinku se olisi sitä kahvia. Onks se muuten minkälaista? Joo, se onkin näköjään. Mutta kun siitä puuttu toi ääni, joka on vähän outoa. Se voi olla joku semmoinen, että sit on se ääni jäänyt epähuomiossa. Siis siltä, tältä näin, tältä kehittäjältä. Ja tätä vähän ykkösellä ei ainakaan pitäisi olla ehkä toivottavasti niin suuri paloriski. Joo. Nyt se alkaa siinä jo kiehumaankin. Sitten. Koemiessä tolleen vähän kauempaa otettu kuva. Kyllä ihan... sumppi kyllä ainakin pihisee. No, kuuluu asia. No. Ensin juo vähän tätä. Siitä niin. Olisi kyllä kieltä, että mukavaa, jos tämmöstä kahvimukia, niin pystyis vähän tätä väriä niin muuttelee. Siis sillä on niinku esimerkiksi noitten spreimaalien värejä. Tullut tässä huomattua sekin, että tässä kahvimukissa näyttäisi olevan myös Suomen värit. Siniset. Siniset noi kirjaimet ja sitten pari tuommoista sinissä juovaa valkoista pohjaa vasten. Tai voihan se olla vaan semmonen ihan semmonen... tai no eipä sitä tiedä. Toisaalta. En kyllä tiedä miksi noi kuset tuli tohon, vaikka koitin tuonne terassiin suuntaan niin kusasta. Vähän sinänsä kyllä ihmetyttävä seikka.
tästä. Tästä sitten. Niin joo. Tuhassa saunomme. Hei, miksi minä putoon tän näitä? Vähän ihmetyttää toi, että minä putoon niinku to noitten tommosten läpi. Näyttää ehkä vähän hölmöltä. Tää kyllä oikein viitti. Se on kummallista, että vaikka miten tohon niinku koittais tähkätä, niin ei ota osuakseen. Kyllä niinku joskus silloin ainakin toisina osuu. Jos tätä niin noin kyllä tie. No joo, voihan sen tälleenkin tehdä. Toisaalta nyt on ainakin tullut saunottua tälleen itsenäisyyspäivänä joo. Koska tälle ei oo enää käyttö, niin otan tosta. Niitten pitäis olla nyt siinä. Ei saunottua tuli. Nämä tohonkin tulee hetkellisesti höyryä ainakin tohon oveen kun saunoo. Muodostuu vesihöyryä. Niin on sain visuaalinen efekti. No niin. Tietysti sähkökin katkaistaan. Vitun mulkku. Siinä kiitos sähkölaitoksen pojille. Niin no tässä on tää Pro-pilkkikin näköjään saatavilla täällä itse tässä laatikossa. Siinä on kai muistaakseni sen levykkeen jo ottanut. Mä en kyllä tiedä. No siinä nyt ainakin on semmonen levyke.
oikeastaan tässä lähtee myös tekemään semmosen yhden lentokierroksen. Tuossa onkin tuo levyke sitten. Kello nyt on tuon verran ja tuossa ilta. Mut minä ensin teen pienen yhden sellaisen kuvauskierroksen. Ennen kuin aloitan tuon ilotulituksen siis. No niin, siinä näyttäisi olevan se taskulampu, jota minä tarvitsen itse. Sitten tässä tää ihan tää päätöshomma. On niinku ihan. Ihan näin, et se tästä sitten. Mä näitä raketteja tänne laittele. Josko siinä voi, pitäisikö vielä enempi laittaa? No. Mä laitan ihan muuten vai ihan enempi. Epataan enempi sinne heitellä niitä. No niin, kohta jysähtää oikein jymypaukku. Hyvää itsenäisyyspäivää. Siinä oli semmonen päätös tälle videolle. Kannattaa ihmeessä sanoa omia mielipiteitä tälle, että mitä mieltä olitte.